Moi kaikille ja ihana, että oot ottanut hetken aikaa itsellesi. Lämpimästi tervetuloa mukaan tähän hengähdyshetkeen. Mun nimi on Katja Näätänen ja ajattelin tässä vajaan puolen tunnin aikana vähän opetella teidän kanssa yhdessä irrottamaan, hellittämään niin kehon kuin mielen tasolta. Sunnuntai-ilta on hyvä hetki pysähtyä sen äärelle, että mitä tässä viikon aikana on tapahtunut ja onko muistanut huolehtia itsestäni. Jos olen jollekin tuntematon vielä, niin olen siis koulutukseltani sosionomi ja tällaiset niin kuin hyvinvointiin ja jaksamiseen liittyvät teemat on mulle lähellä sydäntä. Viimeisen vuoden opiskelin joogan terapeuttisia menetelmiä ja tehdään tänään vähän harjoituksia sieltä. Tänään tehdään ensin tällaisia kehollisia harjoituksia, sen jälkeen tehdään pieni hengitysharjoitus ja lopuksi sitten toive uusintana rakastava lempeys, meditaatio. Siinä kohtaa pääsette sitten pitkälleen, mutta aloitetaan tämä hengähdyshetki istualtaan. Eli jos olit siellä jossain pitkällään pötkällään, niin nouse mun kanssa istumaan ja ota hyvä, mukava istuma-asento, jos se suinkin on mahdollista. Ja lähdetään pidemmittä puheitta tämän päivän harjoituksiin. Ja aloitetaan sillä tavalla, että siinä, missä nyt istutkin, niin jos sulla on hyvä, turvallinen olo, niin laita silmät kiinni. Laita silmät kiinni ja hengitä nenän sierainten kautta, jos se suinkin on sulle mahdollista. Ja jos susta ei tunnu hyvältä pitää silmiä kiinni, niin voit avata ne ja katsoa vaikka kevyesti kohti reisiä, että niin kuitenkin sun silmät sais lepoa. Ja kun sä olet siinä rauhallisesti istumassa, niin kiinnitä huomiota sun kasvoihin ja pyri rentouttaa sun kasvot. Hampaat ei pure yhteen, leuat on rentona. Voit kuvitella, että sun posket oikein valahtaa, ne roikkuu oikein painavina. Ja kuvittele, miten sun otsa silenee. Jos sä oot jotenkin viikon aikana hirveästi kurtistanut kulmia ja sellaisia huoliryppyjä ollut tai oot ollut jotenkin kiukkunen, niin nyt päästä irti niistä. Kuvittele, että sun otsa silenee. Kuvittele, että sun kulmakarvojen välinen alue on ihan täysin rento. Ja pyri siihen, että sä oot mahdollisimman rennosti, että sun kasvot on rentona. Ja me ollaan sunnuntai-illassa. Hetken aikaa. Mieti sun kulunutta viikkoa. Mitä kaikkea sinne on mahtunut? Ketä sä oot kohdannut? Minkälaisia kohtaamisia sulla on ollut? Mitä sä oot tehnyt viikon aikana? Mitä on tapahtunut, että sä oot nyt tänä iltana tässä? Ja mieti, mitä sä haluat tältä viikolta jättää tähän viikkoon. Jos siellä on tapahtunut jotakin sellaista, mistä sulla on tullut jotenkin stressaantunut olo tai huono olo, niin kuvittele, että sä nyt jätät sen tähän viikkoon, että sä et ota sitä mukaan ensi viikolla enää. Ja mieti, mitä hyviä asioita sulla on tällä viikolla ollut. Onko siellä ollut sellaisia pieniä hyviä hetkiä tai vaikka isompiakin hyviä hetkiä, mitä sä haluaisit ottaa mukaan ensi viikolla? Mitä sellaista on tapahtunut, minkä tunteen tai hetken sä haluaisit ottaa mukaan? Joskus me suoritetaan, me mennään vaan päivästä toiseen, viikosta toiseen, eikä me missään kohtaa pysähdytä sen äärelle, että hei, mitä tässä viikossa oikeasti tapahtuu. Ja sitten sä voit avata sun silmät, tulla takaisin tähän hetkeen, tähän sunnuntai-iltaan. Voi olla, että siellä on kuluneen viikon aikana tapahtunut jotakin sellaista, mikä on kuormittanut sun mieltä tai kehoa. Jos siellä on ollut joku yllättävä tilanne, jännittävä tilanne, se on saattanut vetää sun keho jotenkin jumiin. Vaikka se tilanne on mennyt ohi, niin meillä saattaa meidän kehossa ja hermostossa olla edelleen
ja sellainen tietynlainen jännite päällä. Niin lähdetään tekemään muutamia semmoisia harjoitteita, minkä avulla me voidaan meidän kehosta päästä irti. Ja kun me päästään kehon tasolla päästä irti, niin yleensä se on sitten viesti meidän mielelle, että hei okei, se meni jo, ei ole enää mitään hätää ja pystytään jatkamaan matkaa. Mutta jos me ei pureta kehon tasolta näitä tapahtuneita asioita, niin voi olla, että meidän mieli on edelleen sellaisessa jännitystilassa ja se miettii, että tässä on nyt hirveä hätä koko ajan päällä, vaikka todellisuudessa ei olisi. Ja keholliset menetelmät on yksi tosi hyvä apukeino. Jos sulla on esimerkiksi sellaisia kokemuksia, että sä oot puhunut vaikka jollekin ammattiauttajalle tai läheiselle ystävälle tapahtuneista asioista, ja puhut siitä, miten sä oot stressaantunut tai jännittynyt, mutta mitään ei tapahdu, että se ei niin kuin missään kohtaa sun mieli ei päästä sit irti, niin voi olla, että auttaa, että sä ensin opetat sun kehoa päästää irti, kehoa hellittämään, ja sen myötä myös sun mieli päästää irti ja oppii hellittämään. Lähdetään tekemään muutama harjoitus tähän, että miten me saataisiin meidän kehoa hellittämään. Ja aloitetaan sellaisilla ravistuksilla. Eli tähän me tarvitaan nyt meidän käsiä ja lähdetään ravistelemaan. Eli sä voit lähteä ihan vaan tällainen heiluttaa sun käsiä. Voit miettiä, että onko parempi, että sä laitat ne sinne kädet niin kuin alaspäin ja heilutat sinne. Rumpsuttelet niitä. Onko parempi, että sä välillä nostat ne sinne ylöspäin? Pitäisikö sun rumpsuttaa sinne sivulle? Ja nyt tässä kohtaa voi tuntua siltä, että sä et halua enää rumpsuttaa, sä et tykkää tästä, mutta mä haastan sua. Jatka vielä. Jatka vielä vähän aikaa, koska kyllähän me meidän mieltäkin laitetaan vitsi ihan tosi äärirajoille, ja sitten me ei koskaan niin kuin anneta sen hellittää, niin tehdäänpä välillä keholle sama. Ja sitten kun sä oot oikein kunnolla rumpsuttanut, ota oikein loppurumpsutukset vielä sinne, niin laitapa kädet sitten ihan rennosti sun syliin. Anna niiden pysähtyä siihen. Miltä sun käsissä tuntuu, kun ne hellittää? Vähän aikaa. Anna niiden sun käsien olla ihan painavana siinä sun sylissä. Tämän jälkeen me lähdetään työskentelemään meidän hartioiden kanssa. Eli tehdään sillä lailla, että hengitysten tahdissa sisäänhengitys nenän kautta nostetaan hartiat kohti korvia ja uloshengitys tiputtaa hartiat alas. Nostetaan vielä. Jännitä hartioita ja pudota ne alas. Tehdään vielä. Eli nostetaan hartiat, jännitä niitä kovasti ja sitten päästä irti. Ja vielä viimeisen kerran. Ja sitten voit kuunnella sun hartioita hetken, miltä niissä tuntuu. Nyt me ollaan otettu meidän kädet, hartiat, sitten haastetaan vähän meidän jalkoja. Ja tähän me oikeastaan tarvitaan myös meidän käsiä. Ota sun kädet suoraksi eteen sellainen ehkä 10 senttiä väliä sun käsiin ja vie ne sun reisien väliin. Eli kädet menee suorana reisien väliin tuohon niin kuin polvesta vähän itseesi päin. Eli kädet on reisien välissä. Ja nyt lähdetäänkin sitten käsillä työntää ulospäin ja samalla reidet painaa vastaan. Eli lähdetpä sieltä nytten käsillä työntämään ulospäin ja reidet työntää ihan täysillä vastaan. Ja sitten yritä pitää ne kasvot vieläkin rentänä. Voit vaikka hymyillä ja miettiä, että vitsi, miten ihanalta tuntuu, kun saa oikein kunnolla jännittää. Ja tekisi mieli ehkä luovuttaa ja haluaisi jo niin kuin lopettaa, mutta jatka vaan, vielä vaan. Annat niin kuin oikein kunnolla niiden jalkojen harata sun käsiä vastaan. Ja sitten hellitään. Ja tehdään tämäkin vielä uudestaan. Eli kädet sinne reisien väliin ja vähän painaa käsillä sun reisiä ja reidet painaa ihan täysillä vastaan. Anna mennä vaan. Vielä oikein vitsi tunnet oikein käsivarsissa, miten ne on ihan tosi jännittyneenä. Jaloissa saattaa tuntua ihan tärinää. Voi tuntua siltä, että ei vitsi, en jaksa, en pysty, ei ollenkaan, mutta jaksat kyllä. Ihan 100 varmaan jaksat, koska sun mieltäkin siellä jaksat aina laittaa ihan äärirajoille, etkä koskaan anna se hellittää. Niin viepä nyt kehoa siihen samaan. Ja nyt hellitään. Miltä tuntuu?
käsivarsista, miltä tuntuu jaloissa. Okei, vielä yksi sellainen kehollinen harjoitus, sitten päästään vähän rennompiin. Ota sun oikea käsi ja laita se sun oikea käsi sun vasemman jalan alle, vasemman reiden alle. Katsotaan, saanko mä. Ei se auta. Mutta oikea käsi laitetaan vasemman reiden alle tuolta niin kuin ulkokautta. Ja nyt lähde tällä sun oikealla kädellä, sä voit ottaa vaikka vasemmalla siitä oikeasta kädestä kiinni. Lähde oikealla kädellä nostamaan jalkaa ylöspäin ja samalla se vasen jalka painaa ihan täysillä lattia vasten. Eli tulee jännitys sinne vasempaan jalkaan. Tänne oikeaan käteen saattaa tuntua myös tuolla lavan takana. Ja hellitä. Tehdään vielä uudestaan. Eli laitetaan käsi sinne reiden alle. Ja lähde täysillä painaa jalkaa lattia vasten. Ja tämä oikea käsi nostaa sitä vasenta jalkaa ylöspäin. Muista hengittää. Muista ne rennot kasvot. Posket oikein roikkuu siellä. Ja saatat ehkä vähän hymyillä. Ihanaa. Ja sitten hellitä. Ja tehdään tietysti sama toiselle puolelle. Eli vasen käsi menee tänne oikean reiden alle. Ja lähde vasemmalla täysillä nostaa vasemmalla kädellä sitä reittä ylöspäin. Oikea jalka painaa ihan täysillä lattiaa vasten. Niin kovaa kuin vaan pystyt. Anna mennä. Ja hellitä. Vielä toinen kerta myös tälle puolelle. Eli lähde painaa oikealla jalalla lattiaa vasten. Vasen käsi yrittää nostaa sitä reiden alta ihan täysillä. Ja hellitä. Nyt me ollaan vähän aktivoitu meidän jalkoja. Me ollaan aktivoitu meidän käsiä. Me ollaan vähän ravistettu. Ja nyt me voitaisiin vielä vähän painaa käsillä. Aina niin kuin, voit ottaa ensin vasemmalla kädellä painaa täältä oikean käsivarren. Semmoiset ihan napakat painallukset. Paina ja hellitä. Paina ja hellitä. Voit kokeilla, että miltä tuntuu semmoinen pieni painallus. Ja sitten voit kokeilla ihan semmoisen napakamman painalluksen. Painellaan muutaman kerran. Eli se paino, ja se on tärkeää myös antaa niin kuin hellittää välissä. Nämä kaikki on viestejä meidän keholle, että joo, paine kuuluu välillä asiaan, mutta pitää myös hellittää. Se on viesti myös meidän mielelle, että välillä pitää hellittää. Tätä toinen puoli myöskin. Eli sieltä lähdetään tekemään sellaisia kevyitä painalluksia ja hellittämisiä. Joskus esimerkiksi lapsille auttaa rauhoittumisen tämä, että ottaa semmoisia kevyitä painalluksia jalkoihin tai mihin nyt lapsi toivoo sitä painallusta, mutta esimerkiksi kaikille ei semmoinen niin kuin sively ei tunnu hyvältä silloin, kun on tosi ylivirittynyt, niin silloin tämmöiset painallukset auttaa rauhoittumaan, antaa viestin siitä, että hei, saa helli. Hyvä. Sitten voit jättää sun kädet hetkeksi aikaa sun syliin. Voit vähän aikaa kuunnella sun hengityksiä. Voit kuulostella, että miltä sun kehossa tuntuu noiden harjoitusten jäljiltä. Ja nyt me lähdetään tekemään sellainen hengitysharjoitus, mikä on nimeltään tällainen kuin vuorosieroin hengitys. Ja tämän harjoituksen on tarkoitus parantaa keskittymistä ja myös työmuistia. Ja kerron vähän tarkemmin sitten tuosta hengityksestä, kunhan ollaan se käyty läpi. Mutta tässä tarvitaan sun tarkkaavaisuutta. Eli nyt pitää olla tosi tarkkana, nyt pitää olla myöskin hereillä. Ja tämän voi tehdä joko silmät kiinni tai silmät auki. Saat itse päättää kummin sä teet, mutta tehdään kuitenkin tämä istualta. Esimerkiksi jos sulla on niin kuin vaikka aktiivisuuden ja tarkkaavaisuuden häiriö, niin voi olla, että tämä harjoitus niin kuin auttaa sinun keskittyä ja pysähtyä tähän hetkeen. Tässä on aika monta elementtiä, mitä pitää seurata, niin kuuntele ohjeet tarkasti ja lähdetään sitten yhdessä tekemään. Eli tähän harjoitukseen
me hengitetään tässä harjoituksessa koko ajan nenän kautta. Jos sulla on nenä vähän tukossa, niin voi olla alkuun, että tuntuu hankalalta, mutta tämä harjoitus voi itse asiassa avata sitten hengitysteitä ja voi helpottaa sitä tukkosuutta. Mutta me lähdetään tekemään tätä harjoitusta niin, että laitetaan meidän oikea käsi, eli nyt mieti kumpi on oikea käsi. Ota oikea käsi ja laitetaan se tällaiseen Vishnu Mudra-asentoon. Eli tarkoittaa siis sitä, että etu- ja keskisormi kääntyy nyrkkiin. Eli oikea käsi ja mieti etu- ja keskisormi meni nyrkkiin. Sulle jää tällä tavalla se käsi siihen. Sitten me lähdetään tekemään tätä harjoitusta niin, että me tuodaan tämä käsi meidän nenän niin kuin sierainten viereen siten, että oikea peukalo, tai peukalo tässä tapauksessa tulee tuon oikean sieraimen ulkopuolelle, tänne näin. Ja sitten tämä nimetön tulee tänne vasemman sieraimen toiselle puolelle. Me lähdetään tekemään näitä harjoituksia sillä, että me hengitetään oikean kautta sisään, vasemman kautta ulos, vasemman kautta sisään ja oikean kautta ulos. Eli viedään käsi tänne nenän molemmin puolin. Eli peukalo on oikein sieraimen ulkosyrjällä ja nimetön vasemmalla. Ja nyt me lähdetään tekemään tätä harjoitusta niin, että painetaan nimettömällä toi vasen sierain kiinni ja peukalo pitää oikea niin kuin auki ja sitten oikealla sieraimella hengitetään sisään. Peukalo painaa kiinni sieraimen, samalla nimetön päästää irti vasemmalta ja uloshengitys tapahtuu vasemman sieraimen kautta. Ja sitten sisäänhengitys vasemman kautta, nimettömällä sierain kiinni, peukalo irtoaa oikealta ja uloshengitys oikean kautta. Tehdään muutamia kierroksia. Eli oikealla sisään, peukalo kiinni, nimetön irtoaa ja vasemman kautta ulos. Ja vasemman kautta sisään, nimetön laittaa sieraimen kiinni, oikealta puolelta peukalo irtoaa ja uloshengitys oikein kautta. Ja oikein kautta sisään, peukalolla sierain kiinni, nimetön irtoaa vasemmalta ulos. Vasemman kautta sisään, nimettömällä kiinni, peukalo irtoaa ja oikein kautta ulos. Sitten voit irrottaa käden ja vähän aikaa hengittää molempien sierainten kautta. En tiedä, miltä susta tuntuu. Mulla ainakin aukesi aika hyvin täältä nenäontelot tuolla harjoituksella. Siirtepölyaikaan tämä on tosi hyvä harjoitus. Mutta tässä on myöskin ajatuksena se, että silloin kun sä mietit, että milloin meni peukalo kiinni ja milloin nimetön ja mitä tapahtuu välissä ja menikö se nyt miten päin, niin silloin sä et todennäköisesti pysty miettimään sitä, että mitä sieltä kaupasta piti ostaa ja onko ne pyykit nyt laitettu kuivumaan, vaan sun pitää oikeasti keskittyä tähän hetkeen. Eli vuorosierain hengitys on ihan loistava harjoitus silloin, kun se on hankala keskittyä. Ja se, että se hengitys kiertää ja siinä on välissä aina pieni tauko, eli silloin kun se sormi irtoaa ja toinen avautuu, niin siinä tulee luonnostaan sellainen pieni tauko, joka meillä pitäisi aina hengitysten välissä olla aina, kun me hengitetään sisään. Pieni tauko ja uloshengitys ja pieni tauko. Ja sitten se hengitys jatkuu luontevasti näin. Ja oikea puolihan meillä on sellainen aktivoiva puoli, eli jos meillä on jotenkin sellainen olo, että me tarvittaisiin virtaa tai jotenkin pitäisi niin kuin aktivoitua, niin silloin kun hengittää oikein sieraimen kautta, niin se aktivoi meitä. Ja sitten taas vasen puoli on sellainen, mikä rauhoittaa. Että jos tuntuu, että on niin kuin ihan ylikerroksilla, niin sit voi tehdä vaikka sillä, että laittaa oikein kiinni ja sieltä vaan vasemman kautta henkeä sitten sisään. Eli tämä on vuorosierain hengitys. Ja nyt me lähdetään, kello on jo sen verran, niin me lähdetään menee loppumeditaation. Ja jos sulla on joku viltti siinä sun lähellä, niin otappa se viltti sun ympärille. Mä nyt näytän vaikka tällä mun
paidalla. Eli silloin kun sulla on se viltti, niin kiedoppa itse siihen ja vielä kokeile tekee semmoinen paine ja hellitä. Ja kokeile paine ja hellittäminen. Et jos me vedetään ihan koko ajan meidän arkea sellaisella niin kuin ylikierroksilla, niin me ei välttämättä edes muisteta, mitä se hellittäminen on. Me voidaan tällaisilla kehollisilla harjoituksilla muistuttaa itseämme siitä. Ja se viesti menee myös sitten sinne mielen tasolle, kun ensin opetetaan kehoa hellittämään. Ja semmoinen, mikä on myös viesti siitä hellittämisestä, niin haukotukset ja huokailut. Eli nyt sä voisit ottaa semmoisen, ai kun on haukotuksen, ai, anna se tarttuu ja muista aina huokasta. Niin kuin kunnon haukotukset ja huokailut on viestejä meidän mielelle, että okei, hei, nyt voi hellittää. Itsestäni tunnistan, että aina silloin, kun mä oon jotenkin tosi ylivirittynyt, kiireinen, stressaantunut, niin mä en haukottele. Ja silloin, kun mulla alkaa vaikka joku joogatunti tai mä alan tehdä jotain rentoutusharjoitusta, niin ensimmäiset ai, minuutit ja ai, saattaa olla ensimmäinen puoli tuntiakin olla, että mä vaan haukottelen siellä, koska keho ja mieli niin kuin pääsee siihen tilaan, että hei, nyt saa hellittää, nyt saa irrottaa. Niin me voidaan vähän huijata meidän mieltä myös päivän aikana. Että jossain kohtaa, kun muistettaisiin aina kunnon huokaisu ottaa väliin, niin se voisi jo auttaa siellä arjessa. Mutta nyt päätä itse, että haluatko sä sen semmoisen niin kuin kannattelun siitä viltistä, haluatko sä niin kuin laittaa itse semmoisen vähän kapaloon ja olla kannateltuna, vai haluatko sä olla ilman sitä, haluatko sä mennä pitkälleen, niin nyt tehdään semmoinen tosiaan rakastava lempeys, meditaatio, missä päästään hetkeksi myös hellittämään. Eli ota itsellesi mahdollisimman hyvä asento siinä, missä oletkin. Jos suinkin mahdollista, laita ihmeessä silmät kiinni ja keskity vähäksi aikaa sun hengitykseen. Kuuntele, miten ne hengitykset nyt kulkee näiden harjoitusten jälkeen. Ja mä luen täältä teille rakastava lempeys, meditaatio. Ja se menee näin. Rakastava lempeys. Annan itselleni luvan pysähtyä ja levähtää hetken, tekemättä mitään, vain rauhallisesti hengitellä. Sallin itseni irrottautua hetkeksi kaikista tämän päivän murheista, huolenaiheista, tekemättömistä töistä, velvollisuuksista. Annan huolien ja ristiriitojen pudota harteiltani. Sallin häiritsevien ajatusten ja tunteiden vaeltaa lempeästi tajuntani lävitse. Jos mikä tahansa huolenaihe tai ahdistava tunne pyrkii harjoituksen aikana mieleeni, käsittelen sitä samalla tavoin. Annan sen lempeästi kulkea tietoisuuteni lävitse, tarkkailemalla sen kulkua ulkopuolisen tavoin, niin tyynesti kuin nyt on mahdollista. Annan itselleni aikaa vain olla, antaen kehoni ja mieleni tyyntyä, keskittyen omaan hengitykseeni. Hyväksyn itseni juuri sellaisena kuin nyt olen. Vapautan itseni kaikesta suorittamisesta tai pakonomaisesta pyrkimisestä mihinkään. Tässä hetkessä saan olla oma itseni, juuri sellainen kuin olen tässä ja nyt. Annan lempeiden, myötätuntoisten ajatusten ja tunteiden virrata vapaasti itsessäni. Saan rakastaa läheisiäni ja itseäni juuri niin paljon kuin minulle on tänään mahdollista. Toivon itselleni mielen rauhaa, tyyneyttä, tasapainoa ja hyvinvointia. Toivon itselleni onnistumisia tavoitteissani. Olkoon minulla suojaa vaaroista ja onnettomuuksista.
Pysyykööt kaikki ylimääräiset ongelmat ja vaikeudet loitolla. Olkoon minulla sisäinen turvan tunne aina mukanani. Olkoon minulla rohkeutta muuttaa niitä asioita elämässäni, joita voin muuttaa. Olkoon minulla tyyneyttä hyväksyä ne asiat, jotka eivät ole vallassani, sekä viisautta erottaa nämä kaksi toisistaan. Olkoon minulla päättäväisyyttä käyttää vapauttani valita ja ohjata elämääni parempaan suuntaan. Olkoon minulla voimaa kohdata elämään kuuluvat vaikeudet ja kärsimykset silmästä silmään, jäämättä kärsimyksen uhriksi. Olkoon minulla voimaa kohdata elämään kuuluvat menetykset, jäämättä niihin kiinni. Olkoon elämäni niin hyvää kuin mahdollista. Olkoon läheisteni elämä niin hyvää kuin heille on mahdollista. Eläkööt läheiseni terveinä ja olkoon heillä tyyneyttä ja mielen rauhaa. Olkoon kaikki turvassa. Lisääntyköön minulla tämän harjoituksen myötä sisäinen rauha ja ymmärrys, myötätunto itseäni ja muita kohtaan, vapautus vihasta, pelosta, masennuksesta ja liiallisesta stressistä. Jatkukoon tämä mielenrauha minussa hetki ja päivä kerrallaan. Kiitos. Sellainen oli rakastava lempeysharjoitus. Nyt voit availla silmät ja voit joko jäädä sinne pötköttelemään, jos susta tuntuu, että sun keho kaipaa jotain liikettä, sä voit venytellä, avata sun kehoa, pyöritellä sormia, pyöritellä varpaita, pyöritellä nilkkoja, ranteita, herättää itsesi vielä tähän iltaan. Tai jos sä pystyt jäämään sinne nukkumaan, niin anna mennä vaan. Ihanaa, että otit tämän pienen hetken pysähtymiseen mun kanssa. Tosi arvokasta ja tärkeää minulle, että olit mukana. Ja syksyllä on alkamassa elokuussa auttajan voimakoulutus, missä me käydään vielä tarkemmin näitä teemoja, mitä me tänään ihan pikkusen päästiin sivuamaan. Eli meillä on 3 2 tunnin koulutuskertaa, missä me pohditaan omia rajoja, palautumista, miten ennaltaehkäistä stressiä, uupumista, miten tunnistaa niitä ja miten hyödyntää mindfulness-harjoituksia, ja itsemyötätuntoa sen oman jaksamisen tukena. Tehdään aina kehollisia harjoituksia ja käydään läpi aina teoriaa näiden tueksi. Olet erittäin lämpimästi tervetullut myös siihen koulutukseen, jos se tuntuu, että sitä tässä hetkessä ehkä tarvitsisit oman hyvinvoinnin tueksi. Siitä löytyy lisäinfoa www.katjanhetket.fi. Ihan, että sä olit tänään mukana. Voi hyvin, pidä itsestäsi paras mahdollinen huoli. Moikka moi!